Alkaa kohta äijäkin hajoamaan. Tässä 30-vuotiaita vietellessä, niin... Juu. Oi vittu, terve. Just näin, alkamaan! On hyvä, on hyvä. Varttu! Kato, etteikö oli levällä. Ei vittu. Vittu. Niko! Onko se silleen, että se erottuu? Pystyykö se pelaa? Voidaan tarvittaessa teipata. Pystyy pelaamaan mitään omaa. Oho, voidaan tarvittaessa teipata. Vittu äijä Kinesio teippas Pro nykyään. Mitä vittua? Ota metrillä ulomas. Pinaatte! Come on! Come on! Hienoa! Niko! Ei voi. Hyvä Niko! Mevo! Hieno! Come on! 3-2 on päällä. Lisää näin! Jotenkin. Ne nyt pelaa! Come on! Come on! Iiro! Kuva!